Oppitunti 1. Kirjallisuusklassikoiden tutkiminen. Hyvää iltaa, Anna. Luin hiljattain romaanin, joka on kiehtonut minua syvästi. Hyvää iltaa, John. Kuulostaa jännittävältä. Minkä romaanin luit? Luin Mark Twainin Huckleberry Finnin seikkailut. Se on merkittävä kuvaus amerikkalaisesta elämästä. Se on todellakin klassikko. Mark Twainilla on ainutlaatuinen tapa vangita aikansa ydin, eikö niin? Kyllä, hän todellakin tekee niin. Hänen hahmonsa ovat eloisia, ja teemat resonoivat vielä tänäkin päivänä. Olen täysin samaa mieltä. Twainin moraalin ja yhteiskunnallisten kysymysten tarkastelu herättää ajatuksia. Mitä vaikutelmia teillä oli? Mielestäni vapauden ja sivilisaation kuvaus oli erityisen silmiinpistävää. Hookin matka heijastaa kamppailua itsensä löytämiseksi. Tuo on koskettava havainto. Hookin kohtaamat valinnat korostavat yhteiskunnan sisäisiä konflikteja. Juuri niin. Arvostan sitä, miten Twain esittää nämä ongelmat huumorin ja satiirin kautta tehden niistä helpommin lähestyttäviä. Se on herkkä tasapaino. Huumori voi usein paljastaa syvempiä totuuksia yhteiskunnasta. Juuri niin. Jotkut Hookin kohtaamista tilanteista ovat sekä viihdyttäviä että valaisevia. Mikä kirjan osa oli mielestäsi kiehtovin, John? Hookin matkan aikana luomat ystävyyssuhteet kiehtoivat minua. Hänen ja Jimin välinen side on syvällinen ja mullistava. Heidän suhteensa käsittelee uskollisuuden ja vapauden teemoja. Se haastaa yhteiskunnalliset normit. Todellakin. Se saa lukijat kyseenalaistamaan tuon aikakauden rotuasenteet, jotka ovat edelleen ajankohtaisia. On huomionarvoista, miten kirjallisuus voi kuroa umpeen kuilua menneisyyden ja nykyisyyden välillä. Mitä muita kirjoja olet kokenut vaikuttaviksi? Luin hiljattain kirjan Kuin surmaisi satakielen, joka myös käsittelee moraalia ja sosiaalista epäoikeudenmukaisuutta. Se on jälleen erinomainen valinta. Harper Leen näkemykset ovat voimakkaita ja resonoivat syvästi lukijoissa. Ehdottomasti. Molemmat romaanit kannustavat kriittiseen ajatteluun yhteiskunnallisista arvoista ja ihmisen käyttäytymisestä. Niin todellakin. On valaisevaa tutustua kirjallisuuden klassikoihin. Uskon, että nämä kirjat muokkaavat ymmärrystämme ihmisen kokemuksesta. Ne tarjoavat linssin, jonka läpi voimme tarkastella maailmaa. Olen samaa mieltä kanssasi, John. Kirjallisuuden parissa työskentely rikastuttaa näkökulmiamme. Odotan innolla, että pääsen lukemaan lisää klassikoita ja keskustelemaan niistä kanssasi tulevaisuudessa. Oppitunti 2. Vaikeiden uutisten kohtaaminen yhdessä. Hyvää huomenta, Anna. Minun täytyy kertoa sinulle tänään ikäviä uutisia. Hyvää huomenta, John. Kuulostat aika vakavalta. Mitä uutisia? Minulla on teille ja kaikille kanssakansalaisillemme huonoja uutisia. Viimeaikaiset tapahtumat ovat aiheuttaneet suurta huolta yhteisössämme. Kuulostaa hälyttävältä. Mitä tapahtui, John? Väkivalta on lisääntynyt useilla alueilla. Monet rauhaa rakastavat ihmiset tuntevat ahdistusta. Se on todella ahdistavaa. Väkivalta häiritsee elämää ja yhteisöjä. Kuinka voimme tukea sen uhreja? Yksi lähestymistapa on lisätä tietoisuutta. Voisimme järjestää foorumeita, joissa näistä asioista voidaan keskustella avoimesti. On loistava idea kannustaa vuoropuheluun.
Keskustelut voivat edistää ihmisten välistä ymmärrystä ja yhtenäisyyttä. Juuri niin. Meidän on muistutettava itseämme myötätunnon ja empatian arvosta näinä vaikeina aikoina. Olen täysin samaa mieltä. Myötätunto voi yhdistää yhteisöjä. Miten ehdotat meidän ottavan yhteyttä muihin? Sosiaalisen median alustojen hyödyntäminen voisi olla tehokasta. Rauhanomaisten viestien jakaminen voi inspiroida kaikkia. Se on arvokas strategia. Ihmiset reagoivat usein myönteisesti ystävällisyyteen. Voisimme aloittaa rauhankampanjan. Tällainen kampanja voisi tarjota alustan harmonian puolesta puhujille. Nuorten osallistaminen olisi olennaista. Nuorten osallistaminen on ratkaisevan tärkeää. Heillä on valta vaikuttaa muutokseen parempaan suuntaan. Lisäksi voisimme tehdä yhteistyötä paikallisten järjestöjen kanssa, jotka edistävät rauhanrakentamisen aloitteita. Yhteistyö vakiintuneiden ryhmien kanssa voi tehostaa ponnistelujamme. Se antaa meille myös enemmän resursseja. On tärkeää mobilisoida yhteisömme yhteisen tavoitteen saavuttamiseksi. Yhdessä voimme edistää solidaarisuutta. Ihailen omistautumistasi muutoksen aikaansaamiseksi, John. Tällainen asenne on elintärkeää vaikeina aikoina. Kiitos, Anna. Uskon, että yhteisillä ponnisteluilla voimme herättää toivoa ja sinnikkyyttä. Ehdottomasti. Tehdään yhdessä taita valoisamman tulevaisuuden luomiseksi kaikille. Odotan innolla yhteistyötä kanssasi, Anna. Yhdessä voimme levittää rauhan sanomaa myllerryksen keskellä. Oppitunti 3. Budjettiystävälliset seikkailut. Hyvää huomenta, Anna. Kuulin hiljattain jännittävistä aktiviteeteista kaupungissa. Hyvää huomenta, John. Kuulostaa hyvältä. Millaisia aktiviteetteja harkitset? Paikallisia tapahtumia on useita, kuten taidenäyttelyitä ja ulkoilmakonsertteja. Kuulostaa mielenkiintoiselta. Toivottavasti löydämme jotain budjettiini sopivaa. Ymmärrän. Monet tapahtumat tarjoavat ilmaisen tai edullisen sisäänpääsyn, etenkin viikonloppuisin. Hienoa kuulla. Arvostan edullisia vaihtoehtoja uusia kokemuksia tutkiessani. Kyllä, on mahdollista pitää hauskaa ilman, että kuluttaa liikaa rahaa. Oletko tutustunut joihinkin tiettyihin tapahtumiin? Löysin yhteisötaidemessut ensi viikonlopuksi. Siellä on useita paikallisia taiteilijoita esittelemässä töitään. Kuulostaa ihastuttavalta. Paikallisten taiteilijoiden tukeminen on loistava tapa olla yhteydessä yhteisöön. Olen samaa mieltä. Se antaa meille myös mahdollisuuden löytää ainutlaatuisia kykyjä ja ehkä jopa ostaa taidetta kohtuulliseen hintaan. Juuri niin. Lisäksi tarjolla voi olla ilmaisia työpajoja, joihin voi osallistua. Se olisi erinomainen tilaisuus oppia jotain uutta. Nautin aina käytännön kokemuksista. Uusien taitojen oppiminen voi todellakin parantaa elämän iloamme. Onko olemassa työpajoja, jotka kiinnostavat sinua erityisesti? Haluaisin kovasti kokeilla keramiikkapajaa. Käsillä luominen on varsin palkitsevaa. Keramiikka kuulostaa kiehtovalta. Se vaatii sekä luovuutta että kärsivällisyyttä. Niin on. Uskon, että se voi olla myös varsin terapeuttista. Olet oikeassa.
Taiteen harrastaminen voi auttaa lievittämään stressiä ja inspiroimaan luovuutta muilla elämänalueilla. Se luo loistavan tasapainon. Taidemessujen jälkeen voisimme ehkä käydä katsomassa mainitsemasi konsertin. Se on loistava idea. Musiikilla on huomattava kyky yhdistää ihmisiä. Todellakin, ja se voi myös kohottaa mielialaamme. Odotan innolla, että pääsen nauttimaan esityksistä. Se on päivä täynnä luovuutta ja iloa. Varmistakaamme, että pysymme budjetissa ja pidämme samalla hauskaa. Ehdottomasti. Arvostan keskittymistäsi budjettiystävällisiin aktiviteetteihin, John. Kiitos, Anna. Uskon, että nautinnollisten kokemusten ei välttämättä tarvitse olla kalliita. Oppitunti 4. Tuoreiden hedelmien ilo. Hyvää iltapäivää, Anna. Tänään on loistava päivä keskustella terveellisestä ruokavaliosta. Hyvää iltapäivää, John. Olen täysin samaa mieltä. Aloitetaan hedelmistä. Mistä yleensä saat niitä? Ostan usein hedelmäni paikallisilta maanviljelijöiden markkinoilta. Valikoima on aina tuoretta ja herkullista. Se on erinomainen valinta. Paikallisten viljelijöiden tukeminen edistää kestävyyttä ja varmistaa laadukkaat tuotteet. Juuri niin. Lisäksi arvostan mahdollisuutta olla suoraan vuorovaikutuksessa viljelijöiden kanssa. Se tuo henkilökohtaista tunnelmaa. Vuorovaikutus paikallisten myyjien kanssa luo yhteisöllisyyden tunnetta. Onko sinulla suosikkihedelmää, jota ostat usein? Pidän erityisesti mansikoista. Niiden makeus on vertaansa vailla, ja ne sopivat monipuolisesti erilaisiin ruokiin. Mansikat ovat todella herkullisia. Nautin niistä smoothieissa ja jälkiruoissa. Mistä muista hedelmistä pidät? Pidän myös omenoista. Ne ovat loistavia välipaloja, ja niitä on saatavilla monissa eri muodoissa. Omenat ovat erittäin virkistäviä. Niitä voi nauttia raakana, kypsennettynä tai jopa salaateissa. Todellakin. Salaateista puheen ollen, lisään usein salaatteihini hedelmiä maun ja ravinteiden lisäämiseksi. Se on loistava idea. Hedelmäsalaatti voi toimia myös terveellisenä jälkiruokavaihtoehtona. Ehdottomasti. Maistoin hiljattain hedelmäsalaattia mangolla ja kiivillä. Se oli sekä raikasta että maukasta. Kuulostaa ihastuttavalta. Arvostan sitä, miten hedelmät voivat tuoda väriä ja eloa mihin tahansa ateriaan. Niin ne todellakin tekevät. Oletko koskaan harkinnut omien hedelmien kasvattamista kotona? Olen miettinyt sitä. Olisi palkitsevaa viljellä omaa puutarhaa. Se varmasti vaatii vaivaa, mutta omien hedelmien korjaamisen tyydytys on vertaansa vailla. Voin kuvitella. Mistä yleensä aloittaisi, jos haluaisi kasvattaa hedelmiä kotona? Hyvä lähtökohta on valita helposti kasvatettavia lajikkeita, kuten mansikoita tai tomaatteja. Ne vaativat vain vähän tilaa. Tuo on hyödyllistä tietoa. Ehkäpä alan tutkia parhaita hedelmiä puutarhaani. Kannustan sinua tekemään niin. Puutarhanhoito voi olla antoisaa ja terapeuttista toimintaa. Kiitos, John. Arvostan näkemyksiäsi. Odotan innolla, että pääsen pian nauttimaan tuoreista hedelmistä puutarhassani. On ollut ilo keskustella näistä ideoista kanssasi, Anna. Odotan innolla puutarhan hoitokokemuksiasi tulevaisuudessa.
Oppitunti 5. Päivän aloittaminen. Hyvää huomenta, Anna. Oletko valmis aloittamaan päivän? Hyvää huomenta, John. Kyllä, olen valmis. Entä sinä? Tunnen itseni valmistautuneeksi. Varmistan aina, että pääsen alkuun aikaisin. Se on ihailtavaa. Varhainen aloitus johtaa usein tuottavuuteen. Mitä yleensä teet ensin? Tykkään juoda kupin kahvia. Se antaa minulle energiaa. Entä sinä? Mieluummin juon teetä aamulla. Se on rauhoittavaa. Nautin hiljaisesta hetkestä. Se on hyvä valinta. Rauhalliset aamut luovat positiivisen sävyn. Onko sinulla suunnitelmia tälle päivälle? Minulla on useita tehtäviä suoritettavana. Minun täytyy käydä kirjastossa. Siellä on kirjoja, joita tarvitsen. Lukeminen on välttämätöntä kasvulle. Millaisista kirjoista pidät? Pidän fiktiosta ja itsensä kehittämiskirjoista. Ne laajentavat näkökulmaani. Entä sinä? Luen mieluiten elämäkertoja. Ne inspiroivat minua oppimaan muiden ihmisten kokemuksista. Mielenkiintoista. Onko sinulla suosikkielämäkertaa? Kyllä, ihailen Nelson Mandelan elämäkertaa. Hänen sinnikkyytensä on inspiroivaa. Olen samaa mieltä. Hänen matkansa on merkittävä. Se opettaa meille sinnikkyyden arvon. Niin todellakin. Sinnikkyydestä puheen ollen, onko sinulla tavoitteita tälle viikolle? Kyllä, pyrin saamaan tehtäväni valmiiksi ajoissa. Ajanhallinta on ratkaisevan tärkeää. Se on viisasta. Huolellinen suunnittelu johtaa vähemmän stressiin. Ovatko tehtäväsi vaikeita? Ne vaativat vaivaa, mutta mielestäni ne ovat hallittavissa. Nautin haasteesta. Se on terve asenne. Haasteet auttavat meitä kasvamaan. Juuri niin. Mitä haasteita kohtaat tällä viikolla? Valmistaudun esitykseen. Se on hermoja raastavaa, mutta jännittävää. Esitykset voivat olla pelottavia. Miten niihin valmistaudutaan? Harjoittelen säännöllisesti. Visualisoin myös onnistumista esityksen aikana. Visualisointi on tehokas tekniikka. Se auttaa rakentamaan itseluottamusta. Ehdottomasti. Onko sinulla käytössäsi jotain tekniikoita opinnoissasi? Teen materiaaleista yhteenvetoja. Se auttaa minua muistamaan tiedot paremmin. Se on loistava menetelmä. Yhteenveto voi selventää monimutkaisia käsitteitä. Kyllä, se tekee niin. Nautin myös aiheiden keskustelemisesta ystävien kanssa. Se syventää ymmärrystäni. Ryhmäkeskustelut edistävät yhteistyötä. Ne tarjoavat erilaisia näkökulmia. Juuri niin. Arvostan erilaisia näkökulmia. Ne rikastuttavat keskusteluja. Keskusteluista puheen ollen, onko teillä ollut viime aikoina mielenkiintoisia keskusteluja? Kyllä, puhuin ystäväni kanssa henkilökohtaisesta kehityksestä. Se oli avartavaa. Henkilökohtainen kehitys on keskeinen aihe. Se antaa meille mahdollisuuden pohtia ja kasvaa. Ehdottomasti. Mitä osa-alueita haluat kehittää henkilökohtaisesti?
Haluan parantaa julkisen esiintymisen taitojani. Se on olennaista alallani. Se on arvokas taito. Oletko harkinnut liittymistä puhekerhoon? Olen ajatellut sitä. Seurat tarjoavat turvallisen tilan harjoitteluun. Niin ne todellakin tekevät. Ehkä voisit löytää kerhon lähialueeltasi. Selvitän asiaa. Kiitos ehdotuksesta, Anna. Ole hyvä, John. Toivotan sinulle kaikkea hyvää. Arvostan tukeasi. Päätämmekö aamukeskustelumme ja valmistaudumme päivään? Kyllä, tehdään niin. Toivotan sinulle tuotteliasta päivänjatkoa. Kiitos. Sinulle myös, Anna. Oppitunti 6. Uusien kulttuurien omaksuminen. Hyvää iltapäivää, Anna. Mitä mieltä olet uusista kokemuksista? Hyvää iltapäivää, John. Nautin niistä suunnattomasti. Ne avaavat uusia horisontteja. Olen samaa mieltä. On tärkeää tuntea olonsa mukavaksi uudessa ympäristössä. Ehdottomasti. Uskon, että sopeutumiskyky on elintärkeä taito. Oletko koskaan muuttanut uuteen paikkaan? Kyllä, muutin viime vuonna toiseen maahan. Se oli sekä jännittävää että haastavaa. Kuulostaa seikkailulta. Mikä oli sinulle vaikein osa? Kielimuuri oli melko haastava. Kommunikointi oli usein monimutkaista. Voin kuvitella. Uuden kielen oppiminen vaatii omistautumista. Miten sinä onnistuit? Ilmoittauduin heti kielikursseille. Harjoittelin myös paikallisten kanssa. Se on fiksu lähestymistapa. Kieleen uppoutuminen nopeuttaa oppimista. Niin on. Huomasin, että täytyy olla valmis oppimaan myös uusia tapoja. Kyllä, kulttuuriset tavat voivat vaihdella suuresti. Mitkä tavat olivat yllättävimpiä? Olin yllättynyt yhteisötapaamisten painottamisesta. He arvostavat sosiaalisia yhteyksiä. Se on kiehtovaa. Sosiaaliset kokoontumiset voivat vahvistaa ihmissuhteita. Osallistuitko mihinkään tapahtumiin? Kyllä, osallistuin paikallisille festivaaleille. Ne olivat eloisat ja täynnä elämää. Festivaalit tarjoavat usein kurkistuksen kulttuuriin. Mitä aktiviteetteja järjestettiin? Siellä oli perinteisiä tansseja, musiikkiesityksiä ja herkullista ruokaa. Se oli ikimuistoinen. Kuulostaa ihastuttavalta. Ruoka on erinomainen tapa olla yhteydessä kulttuuriin. Ehdottomasti. Maistoin monia ruokia, joita en ollut koskaan ennen maistanut. Oliko jokin ruokalaji, joka erityisesti pisti silmään? Kyllä, siellä oli riisistä ja mausteista tehty ruoka. Se oli aromaattinen ja maukas. Veikkaan, että se oli herkullista. Paikallisen ruoan kokeileminen on osa kokemusta. Niin onkin. Jokainen ateria kertoo tarinan ihmisistä ja heidän historiastaan. Se on aivan totta. Ruoka on universaali yhdistävä tekijä. Niin todellakin. Uuteen kulttuuriin sopeutuminen vaatii avoimuutta, eikö niin? Ehdottomasti. Avoimuus uusille kokemuksille edistää kasvua.
Miten olet omaksunut uusia kulttuureja omassa elämässäsi, Anna? Olen matkustanut monissa maissa. Jokainen matka on opettanut minulle jotain uutta. Matkustaminen avartaa silmiä. Mikä oli suosikkikohteesi? Rakastin Japanin matkaa. Sen kulttuuri on rikas ja kiehtova. Japani on tunnettu tavoistaan ja perinteistään. Mistä pidit eniten? Arvostin paikallisten kohteliaisuutta ja yksityiskohtien huomioimista. Se oli virkistävää. Se on ihailtava ominaisuus. Kohteliaisuus voi merkittävästi parantaa vuorovaikutusta. Niin todellakin. Nautin myös muutaman japanilaisen lauseen oppimisesta vierailuni aikana. Jo pienenkin paikallisen kielen taidon oppiminen voi tehdä eron. Olen täysin samaa mieltä. Se osoittaa kunnioitusta kulttuuria kohtaan. Kunnioituksesta puheen ollen, mitä tapoja mielestäsi on tärkeää ymmärtää matkustaessa? Uskon, että paikallisten etikettien noudattaminen on elintärkeää. Se edistää hyvää tahtoa. Tuo on erinomainen pointti. Tapojen ymmärtäminen voi estää väärinkäsityksiä. Juuri niin. On parempi olla informoitu ja kunnioittava. Jatkan oppimismatkaani ja uusien kulttuurien omaksumista. Tuo on hieno ajattelutapa, John. Olet hyvällä tiellä. Kiitos, Anna. Odotan innolla, että voin jakaa lisää kokemuksia kanssasi. Oppitunti 7. Nyt vallitseva kiireellisyys. Hyvää iltaa, Anna. Oletko koskaan ajatellut ajan käsitettä? Hyvää iltaa, John. Kyllä olen. Aika on korvaamaton resurssi, jota usein pidämme itsestäänselvyytenä. Niin on. Itse asiassa huominen on tänään. Meidän ei pidä viivyttää tekojamme. Tuo on syvällinen lausunto. Kohtaamme todellakin nykyajan kiireellisyyden. Juuri niin. Elämä etenee edessämme nopeaa vauhtia. Odottaminen voi johtaa menetettyihin tilaisuuksiin. Olen täysin samaa mieltä. Mikä sai sinut ajattelemaan ajoissa, John? Osallistuin hiljattain henkilökohtaisen kehityksen seminaariin. Siinä korostettiin toimimista nykyhetkessä. Kuulostaa valaisevalta. Henkilökohtainen kehitys on välttämätöntä kasvulle. Niin todellakin on. Puhuja kertoi siitä, kuinka usein lykkäämme unelmiamme. Monet ihmiset tekevät niin. He odottavat täydellistä hetkeä, jota ei ehkä koskaan tule. Juuri niin. Täydellistä hetkeä on harvoin. Meidän on luotava omat tilaisuutemme. Pidän tuosta näkökulmasta. Se kannustaa ennakoivaan käyttäytymiseen elämässämme. Kyllä. Tänään toimiminen voi johtaa merkittäviin muutoksiin huomenna. Mitä toimia mielestäsi pitäisi tehdä välittömästi? Mielestäni selkeiden tavoitteiden asettaminen on ratkaisevan tärkeää. Tavoitteet antavat suunnan ja tarkoituksen. Olen samaa mieltä. Selkeät tavoitteet auttavat meitä pysymään keskittyneinä ja motivoituneina. Entä sinä, Anna? Onko sinulla mielessäsi jotain välittömiä tavoitteita? Tavoitteenani on parantaa kielitaitoani. Uskon, että harjoittelu on välttämätöntä. Se on erinomainen tavoite. Johdonmukainen harjoittelu johtaa mestaruuteen.
Kyllä, se tekee niin. Huomaan, että muiden kanssa puhuminen nopeuttaa oppimisprosessiani. Keskusteluun osallistuminen on arvokas menetelmä. Se parantaa sujuvuutta ja itseluottamusta. Nautin myös kirjojen lukemisesta. Ne laajentavat sanavarastoani ja ymmärrystäni. Lukeminen on merkittävä tapa oppia. Se rikastuttaa tietämystämme. Todellakin. Oletko lukenut viime aikoina mitään oivaltavia kirjoja, John? Kyllä, luin kirjan ajanhallinnasta. Se tarjosi käytännön strategioita. Ajanhallinta on olennaista. Mikä strategia kiinnitti huomiosi? Kirjoittaja ehdotti tehtävien priorisointia kiireellisyyden ja tärkeyden perusteella. Se on arvokas strategia. Se auttaa tekemään tietoon perustuvia päätöksiä. Juuri niin. Se kannustaa ihmisiä keskittymään siihen, millä on todella merkitystä. Minun pitäisi toteuttaa se omassa rutiinissani. Voisitko auttaa minua tässä? Totta kai. Autan mielelläni tehtäviesi priorisoinnissa. Kiitos, John. On virkistävää keskustella näistä tärkeistä aiheista. Nautin keskusteluistamme, Anna. Ne aina inspiroivat minua pohtimaan. Samoin, John. Sinun näkemyksesi herättävät aina ajatuksia. Arvostan ystävällisiä sanojasi, Anna. Ne motivoivat minua jatkamaan oppimista. Yhdessä voimme kannustaa toisiamme kasvamaan. Täydennämme toistemme matkaa. Kyllä, teimme niin. Voimme tutkia uusia ideoita ja strategioita yhdessä. Kuulostaa suunnitelmalta. Hyväksytään tämän hetken kiireellisyys. Olen täysin samaa mieltä. Meidän on otettava tästä päivästä kaikki irti. Oppitunti 8. Kirjallisuuden voima. Hyvää iltaa, Anna. Oletko lukenut viime aikoina mielenkiintoisia kirjoja? Hyvää iltaa, John. Kyllä, luin hiljattain klassikkoromaanin. Se oli mukaansa tempaava. Klassikoilla on ainutlaatuinen viehätysvoima. Ne tarjoavat usein loistavan käsityksen eri aikakausista. Olen täysin samaa mieltä. Jotkut lukemamme kirjat ovat ajattomia aarteita. Todellakin. Yksi mieleen tuleva kirjailija on Mark Twain. Hän kuvasi amerikkalaista elämää elävästi. Kyllä, Twainin teokset korostavat aikansa yhteiskunnallisia kysymyksiä. Ne ovat edelleen ajankohtaisia. Hänen tarinan kerrontansa on sekä mukaansa tempaavaa että ajatuksia herättävää. Minkä hänen kirjansa luit? Luin Huckleberry Finnin seikkailut. Se on merkittävä tutkimusmatka vapauteen. Se on erinomainen valinta. Hukin matka heijastaa hänen taistelua identiteetistä ja moraalista. Juuri niin. Twainin kuvaus Hukin ja Jimin ystävyydestä on syvällinen. Se todellakin kyseenalaistaa yhteiskunnalliset normit. Se kannustaa lukijoita ajattelemaan kriittisesti. Arvostin huumoria, jota Twain käytti vakavien teemojen välittämiseen. Se keventää kerrontaa. Huumori on tehokas työkalu kirjallisuudessa. Sen avulla monimutkaisista asioista voidaan keskustella avoimemmin. Niin todellakin. Kirjallisuus voi toimia peilinä yhteiskunnalle. Mietin usein,
miten eri aikakaudet vaikuttavat kirjallisuuden teemoihin. Ehdottomasti. Jokaisella aikakaudella on omat haasteensa, jotka muokkaavat kerrottuja tarinoita. Mistä muista klassikkokirjailijoista pidät? Ihailen myös Jane Austenia. Hänen näkemyksensä ihmissuhteista ovat ajattomia. Austenin hahmot ovat helposti samaistuttavia ja monimutkaisia. Hänen nokkeluutensa lisää syvyyttä hänen kertomuksiinsa. Kyllä, hänen havaintonsa sosiaalisista hierarkioista ovat edelleen ajankohtaisia. Kirjallisuus kannustaa meitä tutkimaan erilaisia näkökulmia. Se edistää empatiaa. Se on lukemisen voimakas puoli. Se avaa mielemme erilaisille kokemuksille. Oletko koskaan miettinyt, miten klassikot vaikuttavat nykykirjallisuuteen? Totta kai. Monet nykykirjailijat ammentavat inspiraatiota klassisista teemoista ja hahmoista. Se on oivaltavaa. Se luo rikkaan kirjallisen vuoropuhelun sukupolvien välille. Nautin noiden yhteyksien löytämisestä. Se parantaa lukukokemustani. Olen samaa mieltä. On kiehtovaa nähdä, miten tarinat kehittyvät ajan myötä. Juuri niin. Se on kuin paljastaisi tekstien piilotettuja kerroksia. Kirjallisuus antaa meille mahdollisuuden matkustaa ajassa ja ymmärtää eri kulttuureja. Todellakin. Se on matka, joka laajentaa näköalojamme ja syventää tietämystämme. Matkoista puheen ollen, mitä mieltä olet kirjallisuudesta keskustelemisesta lukupiireissä? Mielestäni lukupiirit ovat rikastuttavia. Ne tarjoavat erilaisia näkökulmia ja edistävät keskustelua. Se on suuri etu. Vuorovaikutus muiden kanssa lisää ymmärrystä. Juuri niin. Erilaiset tulkinnat voivat valaista eri teemoja. Oletko osallistunut viime aikoina lukupiirin toimintaan? Kyllä, keskustelimme Twainin teoksista viime kuussa. Se oli valaiseva keskustelu. Kuulostaa upealta. Mitkä oivallukset erottuivat keskustelussanne? Tutkimme moraalin teemaa ja sitä, miten se ohjaa hahmojen päätöksiä. Moraali on monimutkainen aihe kirjallisuudessa. Se usein kyseenalaistaa lukijoiden uskomukset. Ehdottomasti. Se pakottaa meidät kohtaamaan omat arvomme ja ennakkoluulomme. Odotan innolla seuraavaa kirjallisuuskeskusteluamme. Niin minäkin, John. Näkemysten jakaminen rikastuttaa aina ymmärrystäni. Kiitos tästä mukaansa tempaavasta keskustelusta, Anna. Nautin siitä valtavasti. Oppitunti 9. Huonojen uutisten painoarvo. Hyvää iltaa, Anna. Minulla on sinulle huonoja uutisia. Hyvää iltaa, John. Mikä hätänä? Se koskee kanssakansalaisiamme. Se vaikuttaa ihmisiin, jotka rakastavat rauhaa kaikkialla maailmassa. Kuulostaa vakavalta. Kerrodan lisää. Väkivalta on lisääntynyt useilla alueilla. Viattomat ihmiset kärsivät. Se on todella lannistavaa. Väkivalta häiritsee ihmisten elämää ja yhteisöjä. Juuri niin. On järkyttävää nähdä, kuinka nopeasti rauha voi särkyä. Tämä uutinen voi tuntua ylivoimaiselta. Miten meidän pitäisi reagoida siihen? Mielestäni meidän on pysyttävä rauhallisina.
Pelko ja paniikki eivät ratkaise ongelmia. Se on viisas lähestymistapa. Meidän pitäisi keskittyä siihen, mitä voidaan tehdä. Kyllä. Ensinnäkin voimme levittää tietoisuutta rauhan tärkeydestä. Tietoisuuden lisääminen on olennaista. Se edistää ymmärrystä ja myötätuntoa. Lisäksi voimme tukea rauhan puolesta toimivia järjestöjä. Tällaisten järjestöjen tukeminen voi auttaa parantamaan olosuhteita. Ehdottomasti. Jokainen pienikin vaivannäkö on tärkeä. Voimme myös osallistua yhteisökeskusteluihin. Yhteisöjemme osallistaminen auttaa edistämään vuoropuhelukulttuuria. Viestintä on elintärkeää. Niin todellakin on. Avoimet keskustelut antavat ihmisille mahdollisuuden ilmaista huolenaiheitaan. Kuuntelemalla voimme samaistua ja ymmärtää erilaisia näkökulmia. Empatia on ratkaisevan tärkeää näinä aikoina. Se auttaa meitä samaistumaan muiden kokemuksiin. Mitä ihmiset voivat tehdä pysyäkseen positiivisina näistä huonoista uutisista huolimatta, John? Yksilöt voivat keskittyä ystävällisiin tekoihin. Pieni ele voi kohottaa mielialaa. Ystävällisyys voi luoda muutoksen aaltoja. Se kannustaa muita toimimaan samalla tavalla. Lisäksi meidän tulisi pysyä ajan tasalla maailmanlaajuisista tapahtumista. Tieto antaa voimaa toimintaan. Kyllä, tiedon avulla voimme tehdä viisaita päätöksiä. Tietoisuus on ratkaisevan tärkeää. Ehdotan myös osallistumista rauhanrakennushankkeisiin. Ne voivat luoda rakentavaa vuoropuhelua. Rauhanrakennusaloitteet edistävät ymmärrystä eri ryhmien välillä. Ne voivat kuroa umpeen kuiluja. Todellakin. Meidän on muistutettava itseämme siitä, että rauhanomaisia ihmisiä on enemmän kuin väkivaltaisia. Se on lohduttava ajatus. Positiivisuus voi auttaa torjumaan epätoivoa. Juuri niin. Keskitytään ratkaisuihin sen sijaan, että murehtisimme negatiivisissa asioissa. Arvostan näkökulmaasi, John. Se rohkaisee minua toimimaan. Yhdessä voimme innostaa muutokseen edistämällä rauhaa ja ymmärrystä. Kyllä, sitoutukaamme olemaan rauhan puolesta puhujia yhteisöissämme. Olen iloinen, että jaamme tämän vision, Anna. Se on välttämätön maailmalle. Kiitos, että jaoit tämän keskustelun kanssani, John. Se on ollut avartavaa. Ole hyvä, Anna. Jatkakaamme keskustelua ja rauhan edistämistä kaikin mahdollisin tavoin. Oppitunti 10. Menestystä edistävä budjetointi. Hyvää huomenta, Anna. Toivottavasti sinulla on kaikki hyvin tänään. Hyvää huomenta, John. Voin oikein hyvin. Kiitos kysymästä. Olen iloinen kuullessani sen. Halusin keskustella tulevasta projektistamme. Kuulostaa hyvältä. Mitä sinulla on mielessä? Toivottavasti löydämme jotain budjettiini sopivaa. Taloussuunnittelu on ratkaisevan tärkeää. Ehdottomasti. On tärkeää asettaa selkeä budjetti ennen päätösten tekemistä. Olen täysin samaa mieltä. Oletko harkinnut, mitä resursseja saatamme tarvita? Kyllä, olen tehnyt listan. Se sisältää materiaalit, työkalut ja mahdollisesti myös palkkaamisavun. Se on perusteellinen lähestymistapa. Miten ehdotatte kustannusten määrittämistä?
Suosittelen hintojen tutkimista verkossa. Se antaa meille käsityksen markkinoista. Se on viisas ajatus. Hintojen vertailu varmistaa, että pysymme budjetissa. Juuri niin. Voimme etsiä myös paikallisia toimittajia. Joskus he tarjoavat parempia tarjouksia. Se voisi säästää meiltä rahaa. Arvostan kekseliäisyyttäsi, Anna. Kiitos, John. Uskon resurssiemme maksimointiin. Resursseista puheen ollen, pitäisikö meidän mielestäsi ottaa huomioon odottamattomat kulut? Kyllä, meidän pitäisi varata vararahasto. On aina viisasta olla valmistautunut. Tuo on pätevä pointti. Varmistan, että budjettiimme sisältyy varauma. Hienoa. Se antaa meille joustavuutta projektin aikana. Joustavuus on välttämätöntä sopeutuakseen odottamattomiin tilanteisiin. Ehdottomasti. Oletko miettinyt projektimme aikataulua? Mielestäni meidän pitäisi asettaa selkeä määräaika. Se auttaa meitä pysymään aikataulussa. Määräaika on ratkaisevan tärkeä tuottavuudelle. Se motivoi meitä suorittamaan tehtävät ajallaan. Kyllä, se on. Laadin aikataulun käytettävissä olevien resurssiemme perusteella. Kuulostaa erinomaiselta. Pitäisikö meidän myös antaa jokaiselle tiimin jäsenelle tiettyjä tehtäviä? Kyllä, tehtävien delegointi on tehokas strategia. Se maksimoi tehokkuuden. Olen samaa mieltä. Käyttäkäämme vahvuuksiamme parhaan lopputuloksen saavuttamiseksi. Yhdessä voimme saada enemmän aikaan. Mitä ajattelet tiimidynamiikasta? Positiivinen tiimidynamiikka edistää yhteistyötä ja luovuutta. Ehdottomasti. Avoin kommunikointi on elintärkeää terveen tiimiympäristön vaalimiseksi. Olen täysin samaa mieltä. Säännölliset yhteydenotot voivat parantaa yhteistyötämme. Se on fiksu ajatus. Pitäisikö meidän sopia viikoittaisia kokouksia edistymisen keskustelemiseksi? Kyllä, viikoittaiset kokoukset pitävät kaikki linjassa ja motivoituneina. Pidän tuosta lähestymistavasta. Se varmistaa vastuullisuuden tiimin sisällä. Juuri niin. Se tarjoaa myös mahdollisuuden käsitellä kaikkia huolenaiheita. Arvostan näkemystäsi tässä asiassa, Anna. Olet erittäin asiantunteva. Kiitos, John. Uskon, että tiimityöskentely on menestyksen avain. Olen samaa mieltä. Hyvällä suunnitelmalla voimme saavuttaa tavoitteemme. Odotan innolla, että näen ideoidemme toteutuvan. Niin minäkin, Anna. Tehdään tästä projektista yhdessä suuri menestys. Oppitunti 11. Tuoreiden hedelmien ilo. Hyvää huomenta, Anna. Kaunis päivä, eikö olekin? Hyvää huomenta, John. Niin on. Aurinko paistaa kirkkaasti. Hienoa. Aloitetaan ihastuttavasta aiheesta, hedelmistä. Mistä yleensä saat niitä? Käyn usein paikallisilla markkinoilla. Sieltä löytyy monenlaisia tuoreita hedelmiä. Paikalliset torit ovat ihania. Niiltä saa sesongin mukaisia tuotteita. Mistä hedelmistä pidät eniten? Rakastan erityisesti mansikoita ja mangoja.
Ne ovat molemmat makeita ja virkistäviä. Nuo ovat erinomaisia valintoja. Pidätkö niistä tuoreena vai jälkiruoissa? Nautin niistä tuoreena, mutta mansikat ovat herkullinen lisä jälkiruokiin. Olen samaa mieltä. Mansikkakakku on klassikko. Oletko koskaan tehnyt sitä? Kyllä, olen. Se on yksinkertaista, mutta herkullista. Leipominen voi olla varsin nautinnollista. Leipominen antaa luovuudelle tilaa keittiössä. Kokeiletko usein hedelmäreseptejä? Niin on. Rakastan kokeilla uusia smoothie-yhdistelmiä. Ne ovat ravitsevia ja herkullisia. Smoothiet ovat loistava tapa sisällyttää erilaisia hedelmiä ruokavalioon. Mikä on suosikki smoothie-reseptisi? Nautin banaanin, pinaatin ja ananaksen sekoituksesta. Se on virkistävä ja energisoiva. Kuulostaa herkulliselta. Banaanit ovat loistava kaliumin lähde. Kyllä, ne ovat. Hedelmät tarjoavat myös välttämättömiä vitamiineja. Ne ovat tärkeitä terveydellemme. Ehdottomasti. Monipuolisten hedelmien syöminen voi vahvistaa immuunijärjestelmäämme. Se on merkittävä etu. Yritän sisällyttää ruokavaliooni erilaisia hedelmiä. Miten varmistat, että syöt tarpeeksi hedelmiä päivittäin? Pidän hedelmäkulhoa keittiön tiskillä. Se toimii muistutuksena terveellisistä välipaloista. Tuo on loistava idea. Hedelmien näkyvillä pitäminen kannustaa terveellisempiin valintoihin. Kyllä, se tekee niin. Entä sinä, John? Miten sisällytät hedelmiä aterioihisi? Lisään usein hedelmiä aamiaiselleni. Hedelmäsalaatti on herkullinen aloitus päivälle. Se on ravitseva valinta. Mitä hedelmiä yleensä käytät salaatissasi? Yleensä lisään omenoita, viinirypäleitä ja marjoja. Ne lisäävät väriä ja makua. Kuulostaa herkulliselta. Mielestäni värikäs lautanen on aina houkuttelevampi. Todellakin. Esittely voi parantaa ruokailukokemusta kokonaisuudessaan. Oletko koskaan kokeillut kasvattaa omia hedelmiäsi? En ole vielä. Mutta haaveilen pienestä puutarhasta jonain päivänä. Se olisi mahtavaa. Omien hedelmien kasvattaminen voi olla erittäin palkitsevaa. Kuvittelen niin. Se tarjoaa yhteyden tunteen luontoon. Juuri niin. Lisäksi itse kasvatetut hedelmät maistuvat usein paremmilta. Niin todellakin. Tuoreet hedelmät ovat täynnä makua. Luuletko aloittavasi puutarhanhoidon pian? Toivon pääseväni alkuun ensi keväänä. Aion kasvattaa mansikoita ja mustikoita. Nuo ovat erinomaisia valintoja. Ne ovat ihastuttavia ja melko helppoja kasvattaa. Odotan innolla tätä kokemusta. Puutarhanhoito voi olla terapeuttista. Olen samaa mieltä. Kasvien hoitamisessa on jotain rauhoittavaa. Kyllä, puutarhanhoito yhdistää meidät elämän kiertokulkuun. Minun pitäisi istuttaa myös yrttejä. Ne voivat parantaa hedelmäruokia. Loistava idea. Tuoreet yrtit voivat parantaa minkä tahansa ruoan makua. Odotan innolla, että pääsen jakamaan reseptejä kanssamme, kunhan puutarhamme kukoistavat.
Olen siitä innoissani, Anna. Nautitaan yhdessä tuoreiden hedelmien ilosta.